Pipsa-possu on ollut ruuduillamme yli 20 vuoden ajan, ja sinä aikana melkein kaikki sarjassa on muuttunut. Intro, talo, hahmot, animaatio. Mikään ei näytä tai tunnu samalta kuin vuonna 2004. Tänään käymme läpi tarkalleen, miten Pipsa-possu on kehittynyt, ja jotkut näistä muutoksista tulevat yllättämään sinut. Aloitetaan siitä, mistä kaikki alkoi. Pipsa-possu esitettiin ensimmäisen kerran vuonna 2004, mutta sarja luotiin itse asiassa 2 vuotta aiemmin, vuonna 2002, animaattoreiden Neville Astlin ja Mark Bakerin toimesta. Ja alkuperäinen versio oli erilainen kuin se, minkä tunnemme tänään. Ensimmäisessä pilotissa kertoja esitteli Pipsan ja hänen perheensä. Hän käytännössä selosti possuperheen jokaisen liikkeen. Dialogia oli hyvin vähän, ja kertoja kuvaili Pipsaa myös hieman pomottelevaksi, mutta silti loistavaksi siskoksi ja ihanaksi tyttäreksi. Joskus Pipsa voi olla hieman liian pomotteleva. Kun ohjelma virallisesti sai ensi-iltansa vuonna 2004, se näytti ja tuntui jo täysin erilaiselta kuin alkuperäinen ehdotus. Eikä se ole koskaan lakannut muuttumasta sen jälkeen. Yksi suurimmista ja näkyvimmistä muutoksista ohjelmassa on talo. 20 vuoden ajan possuperhe asui yksinkertaisessa rakennuksessa, jossa oli keltainen ovi mäen vasemmalla puolella. Siinä kaikki. Mutta nyt talo on täysin erilainen. Sisäänkäynti on siirtynyt oikealle puolelle. Uusia ikkunoita on lisätty. Autotalli on rakennettu, vaikka perhe tuskin koskaan käyttää sitä auton pysäköintiin. Pihalle on nyt tullut liukumäki lapsille. Vanhassa talossa oli myös televisioantenni katolla, joka on sittemmin kadonnut. Ja sisällä muutokset ovat yhtä suuria. Keittiö on suurempi, olohuone on täysin uusi ja siellä on taulutelevisio. Kaikilla 3 lapsella on omat makuuhuoneet. Possuperhe on todella päivittänyt kotinsa. Ja koska talo muuttui, myös ohjelman alku muuttui sen mukana. Vanhan intron aikana Pipsa ilmestyi seisomaan ohjelman logon yläpuolelle ja putosi sitten takapihan nurmikolle. Mutta uudessa versiossa ensimmäinen asia, jonka näemme, on uusi talo. Ja Pipsa kävelee suoraan ulos siitä. Taivas näyttää kirkkaammalta ja sinisemmältä. Ja tapa, jolla Pipsa esittelee perheensä, on täysin erilainen. Aiemmin jokainen hahmo röhki, mutta nyt kukaan ei enää röhki. He vain nauravat. Jyri juoksi ennen Pipsan luo ja pysähtyi hänen eteensä, mutta nyt hän heittäytyy Pipsan päälle ja kaatuu maahan. Ja koska vauva Eevi on nyt osa perhettä, Pipsa vetää vauvan vaunut kuvaan. Jopa vanhemmat vaihtoivat puolia. Äitipossu tuli ennen vasemmalta ja isäpossu oikealta. Mutta nyt he ovat vaihtaneet paikkoja. Pieniä muutoksia, mutta kun ne huomaa, niitä ei voi olla huomaamatta. Kun Pipsa-possu alkoi, perhe oli yksinkertainen. Vain 4 jäsentä. Pipsa, Jyri, äitipossu ja isäpossu. Ja heidän lisäkseen meillä oli mummo ja vaaripossu, setä ja tätipossu, serkku Kaisa ja vauva Aleksi. Mutta vähitellen se muuttui. Täti Dotti oli ensimmäinen uusi lisäys possuperheeseen. Hänet mainittiin vuonna 2011, mutta hän ilmestyi kunnolla sarjaan vasta vuonna 2025. Paljastui, että hän oli äitipossun kauan kadoksissa ollut sisko, joka oli asunut toisessa maassa. Ja sitten tuli suurin muutos kaikista. Vauva Eevi. Kukaan ei odottanut 3. lasta, ja hänen saapumisensa muutti perhedynamiikan täysin. Jyri ei ollut enää nuorin, vaan keskimmäinen lapsi. Perhe, joka alkoi 4-henkisenä, on nyt kasvanut 5. Jos katsot aivan ensimmäisiä jaksoja, Pipsa oli itse asiassa melko ilkeä. Hän oli pomotteleva, epäkohtelias Jyriä kohtaan ja nauroi usein muille, kun he eivät osanneet jotain. Hän nauroi isäpossulle, kun tämä oli huono jalkapallossa, ja oli myös pomotteleva Suville. Mutta kun sarja kasvoi ja alkoi tavoittaa miljoonia lapsia ympäri maailmaa, tekijät selvästi päättivät pehmentää hänen luonnettaan. Uudempi Pipsa on ystävällisempi, kärsivällisempi ja paljon huomaavaisempi ympärillään olevia ihmisiä kohtaan. Hänellä on yhä omat hetkensä, mutta se ilkeä piirre, joka määritteli hänen varhaista hahmoaan, on kadonnut kokonaan. Varhaisilla kausilla maailma oli hyvin pieni. Pipsan kaupunki, puisto, isoisäpossun puutarha, koulu. Siinä se oikeastaan oli. Mutta yli 20 vuoden aikana kaikki muuttui. Possuperhe on nyt matkustanut Ranskaan
Italiaan, Australiaan ja jopa New Yorkiin. Jokainen matka toi mukanaan uusia hahmoja, uusia kulttuureja ja uusia tarinoita, joita aiemmat kaudet eivät olisi voineet kertoa. Tässä on muutos, jonka melkein kukaan ei huomannut. Taivas. Varhaisilla kausilla taivas Peppa-maailmassa oli yksinkertainen. Päivällä vaaleansininen ja muutama pilvi, yöllä tumma ja täynnä tähtiä, ja joskus myrskyinen tai luminen jakson mukaan. Siinä kaikki. Mutta uudemmilla kausilla taivas on muuttunut täysin. Nyt voit nähdä oransseja ja violetteja sävyjä auringon nousun ja laskun aikaa. Jaksossa, jossa isäpossu tekee juustokastiketta, taivaalla on väri, jota ei ollut koskaan aiemmin nähty sarjassa. Se on pieni yksityiskohta, mutta se osoittaa, kuinka paljon enemmän huomiota ja huolellisuutta jokaiseen jaksoon nyt käytetään verrattuna 20 vuoden takaiseen aikaan. Eikä pelkästään taivas ole muuttunut. Myös animaatio itsessään on kehittynyt paljon. Alkuvaiheessa sarja oli yksinkertainen ja litteä, mikä oli osa sen viehätystä. Mutta nyt animaattorit tekevät asioita, jotka olisivat olleet mahdottomia ensimmäisillä kausilla. Värit ovat kirkkaampia ja animaatiot yksityiskohtaisempia. Hyvä esimerkki on Pannukakkupäivä-jakso, jossa neiti Kani kokkaa hienossa ravintolassa. Näemme hänen rikovan munia, pilkkovan aineksia hurjaa vauhtia ja jonglööraavan pannukakkuja ilmassa. Tuollaista sulavaa ja yksityiskohtaista animaatiota ei yksinkertaisesti ollut varhaisessa Pipsapossussa. Sarja on aina ollut hauska katsoa, mutta visuaalisesti se on nyt aivan eri tasolla verrattuna siihen, mistä se alkoi. Puhutaanpa teknologiasta, sillä Pipsan maailma on todella päässyt oikean maailman tasolle. Alkukausilla possuperheellä oli vanaa, laatikkomainen televisio, sellainen, joka näyttää kuuluvan museoon. Heidän tietokoneensa oli yhtä vanhanaikainen, mutta nyt olohuoneessa on iso, moderni taulutelevisio. Äitipossun toimistossa on huipputason tietokone. Pipsa ottaa valokuvia älypuhelimella, ja isäpossu on jopa asentanut kotien kameran ja näytön. Lastenohjelmaksi on iso juttu, että se pysyy mukana nykyaikaisessa teknologiassa, ja siitä tulee vain entistä tärkeämpää sarjan jatkuessa. Nyt puhutaan autosta. Sarjan alussa isäpossu ajoi punaista avokattoautoa. Yksinkertainen, klassinen, ei valittamista. Mutta sitten eräänä päivänä hän tuli kotiin upouudella sinisellä sähköautolla. Ja tällä autolla oli nimi, Roger. Roger osasi puhua. Hän pystyi ajamaan itseään. Ja hän oli kerran saada pysäköintisakon, koska poliisi ei ollut varma, oliko itse ajava auto oikeasti laillinen. Lopulta kuitenkin isäpossu palasi vanhaan punaiseen autoon. Mutta nyt on tapahtunut taas muutos. Jaksossa koeajo. Isäpossu ostaa taas uuden sähköauton, tällä kertaa katolla ja ilman puhekykyä. Ja syy päivitykseen on itse asiassa todella sydämellinen. Hän osti sen, koska perhe tarvitsi enemmän tilaa ja parempaa turvallisuutta vauva Eevin saapumista varten. Ja se johdattaa meidät Eeviin, yhteen suurimmista muutoksista, joita sarjassa on koskaan tehty. Kukaan ei odottanut, että possuperheeseen tulisi 3. lapsi, ja hänen saapumisensa todella muutti sarjan suuntaa. Mutta mielenkiintoisinta Eevissä ei ole pelkästään se, että hän on olemassa, vaan pieni, sydämenmuotoinen merkki hänen poskellaan. Koska 20 vuoden aikana Pipsapossussa yhdelläkään hahmolla ei ole ollut sellaista merkkiä. Kaikki muut possut sarjassa näyttävät samalta. Miksi siis Eevillä on sydän kasvoissaan? Onko se vain söpö suunnitteluratkaisu, vai onko sen taustalla jotain enemmän? Myös Jyri on kehittynyt paljon. Suurimman osan sarjan historiasta Jyrin sanavarasto koostui käytännössä yhdestä sanasta. Dinosaurus. Mutta uudemmissa jaksoissa Jyri puhuu kokonaisia lauseita. Eräässä viimeaikaisessa jaksossa, jossa Pipsa ja Jyri menevät ostamaan jäätelöä, Jyri sanoo oikeita sanoja. Lapsesta, joka ennen vain itki ja sanoi dinosaurus, on tapahtunut valtava harppaus. Jyri kasvaa ja näyttää siltä, että sarja aikoo jatkaa tätä kehitystä tulevilla kausilla. Ja lopuksi, yksi sarjan jännittävimmistä kehityksistä on se, miten mielikuvitus näytetään nyt ruudulla. Vanhemmissa jaksoissa, kun hahmo kuvitteli jotain, et koskaan oikeasti nähnyt sitä. Jaksossa kuviteltu ystävä. Susi kuvittelee ystävän nimeltä Leo Leijona, mutta Leo Leijona ei koskaan ilmesty ruudulle. Sinun piti vain uskoa hänen sanaansa. Mutta nyt, kun hahmot kuvittelevat jotain, näemme sen oikeasti tapahtuvan edessämme. Jakso Laava
on täydellinen esimerkki. Tässä possuperhe leikkii leikisti, että lattia on laavaa ja koko huone muuttuu laavakohtaukseksi aivan silmiesi edessä. Se on luova muutos, joka tekee sarjan katsomisesta paljon hauskempaa ja avaa kokonaan uuden maailman tarinankerronnan mahdollisuuksia tulevia jaksoja varten. Joten 20 vuotta myöhemmin Pipsaposso muuttuu yhä ja rehellisesti sanottuna parhaat hetket saattavat olla vielä edessä.